No niin, tervepä taas kaikille ja tervetuloa kanavalle. Niin kuin normaalisti, niin mä olen taas liikkeellä tällä lailla illan kähämässä. Ja nyt olisi tämmönen omakotitalon pihapiiri. Tässä tuskin navettaa on ollut ikänä. Ja enää pitää vähempi karukohtalo on ollut tuossa talossakin, mutta että ja siellä on niin kuin kaiken näköistä jokseenkin erikoista, kun pääsemään sinne sisälle, mutta että se, että katsellaan ensin tätä saunaa. Tässä on ollut paloturvallisuus varmaan mielessä, kun tämä sauna on tehty, kun on vissiin 100 metriä pirttiin matkaa, että kestää vähän heittää reilummastikin löyly. Ja tuo noin niin lamppua päälle ja käyvään velikaseen sisällä, niin melko matalalla on nuo lauteet tuossa, mutta ei ole kyllä kattokaan korkealla, että sikäli mikäli. Siellä on kiuas vielä paikalla ja muurinpata. Tämä on kyllä tosiaan, niin kuin, jos ajatellaan, että pieni on kaunista, niin tämä on sitä. Tai sitten on ollut lyhyempi isäntä, joka on tehnyt tuon saun. Ja sitten olisi tämmöinen, eikö se äskiä lentää joka paikassa. Tämä on varmaan liiteri ollut. Siellä on vielä tuommoinen vanhan kansan moottorisahan teräkin tuolla seinällä. On vähän rouhiampaa tekoa kuin mitä nämä nykyiset. Ja. Kaarisaha. Ei talua, ettei kaarisahaa löy. Joku tuommoinen porimattityyppinen uuni. Tiedä vaikka olisikin porimatti. Eikä minä nosta. Päällisin puolin niin ja minun mielestä tuo on vähän pienempi kuin mitä tullut muuten vasta. Ja sitten niin kirjallisuutta. Jaha, löysitkö jo aarteesi? No, en nyt tiedä ihan varmaksi, mutta kovasti on kyllä hajettu. Ja mikäs täällä olisi? Tiistaina marraskuun 22. päivä 1983. Mennään sillä lukemalla, että tässä olisi vielä 80-luvun alussa asuttu. Se tuo talo on vähän siinä kunnossa, että se voi olla, että se on ollut muussa käytössä sitten jälkeenpäin. Lähemmäpä velikas sen tuon pirtin sitten. Vähän lähempää. Huonosti kun sattui kävin tuossa yhden toisen paikan ja pelkäsin, että siellä on märkän heinikko, niin pistin kumisaappaat jalakaan ja sitten tulin mä tänne ja täällä on kyllä vähän muutakin kuin märkää heinää, että naulasia lautoja joka puolella. Että jos minä huuan lujasti, niin ei kannata hämmästyä, että sitten minä löysin jotakin. Ja. Siinä on jollakin ollut päiväunipaikka pihassa, että hetekka on lentänyt siihen. Ja tässä on tämä talo sitten. Jos minä vaikka kierrän tämä ainakin osittain tästä ja katsomaan. Siitä on joku näkyy ottanut jo pintalautaa parempaan käyttöön. Sillä lailla niin kuin, ei sillä rappusia ole ollut, kun olisi saanut kuin puoliseinään nuo lauat irti. Tuonne takapuolelle minä en lähde silloin. Vähän semmoista kirjaa sitten, kun käymä sisällä, niin vaikka toista kautta sen. Sen sitten, siinä on koiran koppia ja näyttäisi vähän siltä, että kun katsotaan noita rappusia tuossa, niin tuskin me käymä katollakaan. Siinä on vähän päässyt jo hipsu syömään. Epäilet, että tämä talo on tehty joskus 50-60-luvun taitteessa niin kuin alun perin. Ja on sillä kellarikin. Ja ei tuosta nyt ainakaan löytynyt ihan suoraa reittiä sinne. Tai itse asiassa löytyi, mutta minä sitä halua käyttää. Nimittäin onpa valoja päälle. Sieltä puuttuu osittain lattiat tuolta sisäpuolelta. Näkyy aika hyvin kellari. Joo.
tämmönen kuistirakennelma on tässä ja siellä on joku lamppu ja hellaa ja vanhan kanssa silitysrautaa ja noita vanhan kanssa hetekoita. Tai miksi niitä nyt sanotaan? Hetekkahan se on, kun se on hetekka, niin se on hetekka. Ei siltä pääse mihinkään. Täällä antaa lattiat jonkun verran periksi, että mulla on niinku hivenen huolestuttaja nyt, että mitenkä tämä homma eteen. Suhteellisen uuden näköinen tuo sulaketaulu. Olisiko siinä joku vuosiluku sitten tuossa? Ei siinä kyllä näy mitään. Ja. Tehdäänpä perinteiset. Ottako teleskooppia auki ja yritäkääpä mulle, että mitä näkyy vintissä. Tästä ei kyllä näe niinkö yhtään mitään, niin onko siellä mitään muuta kuin muhi? Täällä on ainakin joku, joka on tuota touhunut, niin purkanut väliseiniä ja puottanut nuo muhat sitten tuota, niin tähän lattialle. Ja en tiedä, onko se nyt hyvä vai huonoko. Tämähän on vähän niin kuin Rossi Pohjola tämä talo ja aika hyvänlainen väli tuonne alas, että tuossa on niin kuin häijyä ja täällä se vasta häijyä onkin. Tässä kun katsoo tuonne luonne noin, niin miten näkyykö tästä, kun ei tule valoa näytä kunnolla. Ja tässä on varmaan lähes 2 metriä tyhjää alla ja muutamia tuommoisia levyn kappaleja tuossa, niin oma jännitysmomentti saa tuo tähän touhuun, mutta että kerranko sitä nyt tipahtaa. Ja sitten tämä itse pirtti, niin täällä on joku harrastanut tämmöistä, miksiköhän sitä nyt voisi sanoa, täällä on taideteoksia seinillä, kun on vetästu tuommoisia levyn kappaleisiin sarjakuvalehtiä ja siihen vähän mattamustaa maalia, ja niitä on lisää tuolla ja sitten olut 5 euroa ja lankku 5. Ja oikein on kassakone ja kaikki. Niin vähän epäilen, että se, joka tätä paaria on joskus pyörittänyt, niin ehkä välttämättä tässä ei ole maksettu tässä puutissa veroja. Ainakaan valtiolle. Tää on kyllä, en tiedä sitten, että mitä tässä on, mutta tää on siellä kuule. Niin kuin ainakin baarissa, niin on kampiinaa ja aperitiiviä ja kossupullokin siellä näkyy olla ja sitä rataa, että pöytä viinaakin on juotu. Monta on pulloa. Tämähän on ihan niin kuin oikea baari. Otta, kun mä otan tuonne taimas, niin pääsette näkemään, niin siinä on kuule baaritiskiä ja lökassakonetta ja sitä rataa. Se tuo muuri nyt ei oikein sovellu tähän baarimiljööseen, mutta että noin muuten, me vähän epäilemme, että tässä on kylänpojat tehnyt itsellensä semmoisen viihtymispaikan. On muuten harvinaisen pieni reikäinen tuo. Uuninluukku tuossa. Nyt pitäisi mennä tuosta yli. Hyykö alkaa heti ilettää. Täällähän on ihan ehjän näköinen hella. Kotiliesi 20. Ja. Televisio. Mikä on tämä telekka? Automatiksina lukkee ja Fenno. Fenno telekkari. Napit on kyljessä, ettei se tuokaan ihan uusi. Tai en minä tiedä. Näissä nykyisissähän näkyy tässä lättänä telekkarissa olevan taas niissäkin napikkyljessä, kun ei etupuolelle mahu. Siinä on joku kaappi silmällään, mutta me alan noita kääntelemään sen pitemmälle. Että sillä lailla. Mikäs tämä? Oho, perhana. Tämä oli täys. Sekajuomapurkki kaukasematon. No ei mulla ainakaan mehut lopu, kun mä pääsen täältä pois. Mähän nakkaan tuo reppuun tuo mehupurki ja
menen sen taas kotiin sitten. Täällä on muuten toinen, onko tämä tyhjy? Tyysaakeli. Sitä on näkyy tehty reikä, niin lähti heti juokseen ja hyvä, ettei tullut hiasta sisälle. Jaa, baarin takahuone. Mitenkäs tuonne on menty? Ei tästä kuule... Onko tässä nyt niin kuin joku tämmönen? Yleensähän tiskeissä on semmonen, ainakin lännen elokuvissa, semmonen luukku, mikä nostetaan näin. Ja sitä pääsee toiselle puolelle. Mutta tästä on menty vissi ihan hyppäämällä yli. Joo. Tämmönen juttu on tämä juttu. Pipokin siihen on jäänyt jollakin. Kyllähän minä sen verran ketterä olen näillä vuosilla, että lähenköhän minä tuosta ylittää. Ei siellä ole kuin silloin muuri. Miettä tuolta pääseekö tuosta tuonne vinttiin, mutta katsomaan tai kellariin, mutta ei tuolta pääse. Kyllä se jää silloin tuo huone kaivetta. Joo. Niin, mutta mullahan on tämä teleskooppi. En minä sinne itse pääse, mutta että käykääpä te siellä. Mitä sillä näkyy? Onko sillä jotakin? Tuosta kun minä pistän noin ja tää on niinku onkin vapaa tämä homma kaarella, kun ne nuo hopsista kun heiluttaa. Ne nuo lampu painaa sen verran, että tämä saattaa vähän heilahella tämä systeemi. Joo. Use paper. No sitähän kyllä tuota suositellaan, jos pyykille menee, perspyykille. Mutta tuota, joo, niin se tarina tästä talosta. On tässä asuttu varmaan sinne 80-luvun lopulle, mutta että tämähän on niitä perinteisiä pirttejä, että täällä on tuota tehty väkivallan teko. Eli tuota, kaksi veljestä asunut ja tuota, ei niinkään yllättävästi hulluna humalassa, niin toinen ampui toisi. Että tuota, suhteellisen karu pirtti sitten niinku sillä lailla. Ja tuota niin. Eipä käyn tuossa kurkistaa vielä, mitä sitä näkyy tuolta, näkyykö sinne mitään tuonne kellarin puolelle. Jossakinhan tässä on ollut saunat ja pelit ja rensselit, niin pannaanpa hyvin helkattiko pöliseen eteenpäin. Ei kyllä täällä ole ollut kuin pottukellari. Ja hirviä määrä mönkiäisi. Tämähän on niin kuin ampiaspesä olisi työntänyt nokkansa, kun tuommoinen pölinä alkoi käymään. Onko tämä sama homma? No kyllä se on tämäkin. Siinä on tuo kellari jatkuu tuonne ja mönkiäiset on tuolla illan kähämässä piilossa sitten, että eivät tuota niin... Eivät saa kosteutta niskaansa. Semmonen talo. No joo, mutta nyt mulle mä näyttänyt teille tämmösen pirti. Arviolta olisiko 80-luvun loppu tai puolen välin joskus niillä nurkilla, niin tässä on viimeksi asuttu. Ja tuota niin. Tosiaan. Semmonen tarina on niistä veljeksistä, että tuota, niille ei oikein hommat mennyt niin kuin yhteen käteen, yhteen synkkaan niille kavereilla. Että se on saattanut olla tämä pirtti jonkun aikaa tyhjilläänkin. Tyhjilläänkin sitten. Mutta ei siinä mitään, niin kiitoksia, joka jakso tämän jakson katsoa näin illan kähämässäkin ja kuvattuna. Ja kiitoksia vihjeen antajalle ja kaikkia muuta semmoista. Ei mitään, niin palataanpa taas seuraavassa jaksossa. No niin, hep hep.